pihalla. Kerkä pihalla! En mä vielä käymään. Niin, kerkä. Volvo! Sano. Puhu mulle. Joo, niin. Mennään käymään pihalla. Sweet child in time, you'll see the line that's drawn between good and the bad. See the blind man shooting at the world, bullets flying, oh, taking toll. If you've been bad, oh Lord, I'll bet you have, and you've not been hit flying late. You better close your eyes, oh, by your head. Wait for the ricochet. So on. Mä olen Tarja ja mä olen kokenut elämässäni koulukiusaamisen tie. Aivan. Kiitos näin ensi alkuun, että tosiaan suostuit haastatteluun. Joo, ei mitään. Joo, eli sua on kiusattu vähän niin kuin läpi elämänsä. No aika lailla joo. Joo. Koska se on sulla niin kuin alkanut? Oikeastaan siitä, kun on kouluun mennyt ja siitä eteenpäin, koko peruskoulu. Paheni yläasteella. Lukiossa ei enää niinkään, mutta tai väheni, sanotaan, että väheni lukiossa. Mutta sitten myöhemmin myös työelämässä on tullut vastaan. Joo, mutta esikoulussa, kerhossa on tämmöistä. Silloin siellä, ei ollut mitään. Ei. Joo. No sä sanoitkin, että koulussa, mutta ketkä siellä niinku kiusasi? Ihan oppilaat ja myös opettajien taholta oli vähän semmoista. Joo, kuinka se... Oliko ne saman luokan oppilaat vai niin kuin vanhemmat, nuoremmat? Sekä että. Joo. Sanotaanko näin, että kun joutuu semmoiseen tilanteeseen, että sut leimataan tavallaan niin kuin semmoisen, niin sä oot kaikkien hampaissa. Joo. Kaikilla on oikeus kiusata sua. Joo. No siihen nyt justiin tämä sanoikin, että opettajakin niin kuin osallistunut. Missä vaiheessa ne opettajat tuli mukaan ja kuinka se ilmeni sitten, se no opettajien eihän, osuus? Eihän sitä itse sillä lailla tajunnut pienenä, että nyt vasta aikuisena se on tajunnut niin kuin paremmin, mutta... Mutta semmoisen, että aika niinku ikävästi kohdeltiin, huutamista ja semmoista kaikkea. Tässä on niin paha sitä lähteä purkamaan yksittäisiä tapauksia, mutta esimerkiksi kun siihen koitettiin puuttua. Mm. Kuka koitti puuttua? Äiti. Joo. Niin sitten sieltä taholta, mihin tämä kohdistui, niin sieltä tuli vihat niskaan aika reippaasti. Niitä lapsilta vai sitten niin kuin aikuisilta? Aikuisilta, lapsille. Okei, niin kuin sulle? Mulle. Kun mä menin vielä, kun se oli semmoinen tilanne, että äiti kirjoitti kirjeen opettajalle. Joo. Mä vein sen kouluun, saatiin mun mukaan. Ja sitten se mun eri opettaja, siis mun oma opettaja, tuli mua haastattelemaan ja mitä mä oon satuillut kotona. Ja mä olin ihan vähän, että en mä tiedä mitä äiti siinä on kirjoittanut sen kirjeeseen. Ja lopuksi mä menin pyytämään anteeksi tältä opettajalta. Enkä mä oikeastaan tiennyt, mitä mä pyydän anteeksi. Niin. Ja se huusi ja haukkui mut pystyyn siellä luokassa ja uhkasi, että hän soittaa kotia ja peljätteli ja kaikki ja näin. Ja totta kai mä kotona kerroin, että se uhkasi soittaa kotiin ja äiti oli, että no antaa soittaa, mutta vähän pelkäsin aivan sairaasti. Joo. Eli se koulu, se ei käytännössä, millä vuosikymmenellä se on niin kuin ollut tämä? 80-luku. 80-luku. Mutta se niin kuin koulu, se ei silloin puututtu mitenkään, että se vain niin kuin... Ei oikeastaan, että oli sitten semmoisia opettajia, heille ei varsinaisesti se asia niin kuin tullut, mutta se, että kun joku toinen opettaja niin kuin sit vähän niin kuin jostakin asiasta sanoi, niin tämä niin kuin sanoi sen, että tämä on ihan normaalia, okay. Niin kuin tämmöisen nuoren lapsen. Niin kuin. Esimerkiksi semmoinen, että käsiala oli huonoa, joo. Niin sitä esiteltiin opettajahuoneessa. Ai muille opettajille? Muille opettajille, joo. Kuinka tämä on sulle tullut julki? En sillä, että epäilee sua, mutta kuinka se on niin kuin... No kun mä en muista, joo. Koska siitä on aikaa, kun mä olen ekalla luokalla ollut. Joo. Olisiko ollut, että isosiskot on kertonut sen, koska he oli sitten niin kuin tämän ylemmän luokan opettajan joo. Niin kuin,
luokalla. Onko sulla ollut paljon sisaruksia sitten niin kuin samassa koulussa? Ala-astehan on ollut silloin varmaan ykköstä kutoseen, niin oliko teitä paljon sisaruksia siellä? No ala-asteella meitä oli 3 yhteensä yhtä aikaa, joo, hetken aikaa. Joo. Et meillä on niin kuin 5 ja 4 vuotta ikäeroa niin kuin vanhempi sisaruksi. No mistä sä niin kuin luulet, että tämä kaikki johtuu? Johtuuko se sinusta tai mistä se johtuu, että tämä on niin kuin alkanut? Se on hyvä kysymys, mutta mä epäilen, että kun mä oon ollut aina semmoinen, mä oon ollut hirveän niin kuin itsepäinen, mulla on ollut kova itsetunto pienenä, mä oon ollut tosi rohkea. Joo. Ensisijaisesti se on ollut ihan varmaan se, että koska mä olin lihava. Toinen, me oltiin köyhästä perheestä, maatilallisia, paskahaisia, panjo soi. Joo. Ja sitten kun me oltiin tuulentuomia, että me ei oltu niin kuin tätä valtaväestöä, me ei ollut syntyperäisiä paikallisia, me oltiin muutettu muualta. Ai joo. Mä puhuin eri murrettakin. Mistä, saanko kysyä, että mistä te olette sitten muuttanut? Parkanosta. Parkanosta, okei. Okay. Joo, joo. Mutta niin, ehkä niin kuin se, että kun sä oot tietynlainen, niin sun oletetaan sopivan tiettyyn muottiin. Ja sitten kun sä et olekaan semmoinen, niin sitten sitä ei voi sulattaa. Joo. Mutta niin kyllä se pääosin alun perin on ollut siitä lihavuudesta. Joo. Silloin 80-luvulla, jos sä olit pulleen, niin se oli niin kuin tavallaan oikeus sitä niin kuin sättiä semmoista ihmistä. Okei. Ja toinen voi olla se, että mun vanhemmista ei tykätty, kun ne yritti puuttua asioihin. Niin sitten ne niin kuin tuli sitten sieltä ylemmältä taholta niin kuin tänne lapsille. No, onko ikinä jutellut vanhempien kanssa, oliko siinä sitten, niin kuin, eikö vanhemmista tykätty myös täällä kyläyhteisössä? Oliko tykättiin. Niin, että siinä ei ollut semmoista. Ei joo, ollut, että niin siinä ei ollut niin kuin mitään. Ei, mutta se oli se, että siihen aikaan ei varmaan osattu sillä lailla puuttua asioihin, että just sekin, että äiti kirjoitti kirjeen. Joo. Mutta ne ei mennyt juttelemaan. Joo. Että esimerkiksi, jos siihen olisi ottanut siihen kantaa vaikka niin kuin isä, niin se olisi suhtauduttu niin kuin eri lailla. Okei. Okay. Pakko kysyä, että vähän tähän väliin jo, mutta onko se aiheuttanut niin kuin katkeruutta, kuinka niihin on puututtu? Onko sulle jäänyt katkeruus noista aikuisista ja kuinka asioita on hoidettu sun omat vanhemmat ja sitten koulun henkilökunta, niin onko siitä jäänyt sellainen katkeruus? No en mä nyt oikein, ei oikeastaan sillä lailla, kun ei sitä osannut silloin ajatella. Joo. Olisi ollut kiva, että joku olisi vähän niin kuin pistänyt kampoihin, mutta, mutta yritettiin. Oliko se yksin siinä tilanteessa käytännössä? Tunneeko sä näin jälkeen, että sä oot ollut yksin siinä koko tilanteen kanssa kumminkin? Siis kyllä mä siinä tilanteessa olin yksin. Joo. Minkä muista se konkreettinen kiusaaminen, mitä sulle tehtiin? Niin kuin, mitä se nyt, minkä no muista? Siis tietysti nimittelyä ja syrjimistä ja niin poissulkemista ja semmoista. Ja sitten kun mentiin yläasteelle, niin se meni fyysiseksi, että heitettiin kivillä ja itkee. Joo, ei mitään. En halua sitä. Ja työnnittiin ja tämmöisiä näin. Joo. Leviteltiin huhuja. Joo. Kaikkea tämmöisiä. Ja sitten se on huvittava, että kun ne on tullut mun korviin myöhemmin ne huhut, niin ne on niin semmoisia, niin että ne on ollut sellaisia, että niillä sitten kun toiset tyypit on halunnut niin kuin pönkittää omaa egoonsa. Joo, no näinhän se monesti onkin varmahan tämmöinen. Että itse joutuu niin kuin semmoiseen tilanteeseen. Sitten, että mä olin helppo kohde, koska mä olin kiltti. Isä sanoi aina, että anna selkä. Joo. Äiti sanoi, että älä piittaa. Niin sit siinä niinku, mitä teet. Niin. Oliko ikinä näin, kun kiviä heitettiin ja muuta, niin saitko niinku oikein kipiä tai oliko sellaisia vaaratilanteita oli? Sain kipiä, mutta ja olisi varmaan ollut vaaratilanne, mutta menin pois sitten. Joo. Koska mun ei saanut tulla sinne. Joo. Sinne niinku. Joo. Oliko sulla ystäviä? Oli mulla ystäviä. Niin kuin läpi koulun on kumminkin ollut ystäviä. On. Ja hyviä ystäviä. On ja osaa vieläkin. Joo. Ehkä ette ole sillä lailla ollut yksinäinen kuitenkaan. No en mä oikeastaan ollut. Joo. No hyvä. Käydään tässä välissä vähän läpi sitä aikuisikäistä, kun vähän niin kuin läpi elämän on kiusattu, niin kuinka tämä aikuisella on sitten mennyt? No siis niin kuin se on myös sama tilanne, että on semmoinen ihminen, joka ei sulattanut sitä, että on lihava. Joo. Että, ja sitten se, niin kuin, että olen huomannut semmoisen, niin kuin, että kun sä olet niin kuin ylipainoinen ja sitten nainen, niin sun pitäisi olla tietynlainen, mennä tiettyyn muottiin. Ja sitten kun sä et ole ollenkaan semmoinen, mitä susta niin kuin oletetaan, niin sitten se ei vain käy. Ja toinen on se, että sä oot ylipainoinen, sun pitäisi kauheasti laihduttaa, koko ajan pitäisi laihduttaa,
tai liikkua, mutta sä et saa puhua siitä yhtään, että sä oot urheilullinen. Sun ei saisi olla urheilullinen, kun sä oot lihava. Ja mä oon liikkunut aina. Joo. Ja syön terveellisesti ja tolleen noin niin kuin. No mä oon pienestä asti ollut pyöreä, että sitä on tosi vaikea saada sillä lailla pois, mutta niin on laihtunutkin joskus paljon. No mutta mikä niin, se muotti tosiaan, niin kuin, mikä se muotti on, kun sä sanot, että on oletus, että sun pitää olla jossain muutis? Onko se juuri se, että sun pitäisi vain olla hiljaa, koska sä joo, oot... Joo, ja pitäisi olla tyytyväinen, että niin kuin, että tullaan huomioiduksi ja tämmöinen, ja jotenkin silleen, pitäisi vaan olla kuin nöyrä ja sietää, ja niin kuin näitä läskivitsejä. No että pitäisi vaan olla se hupiveikko. Niin joo. Ja sitten kun minen sulata. Joo. Nyt vähän rönsyiltiin, mutta niin, se aikuisikä nyt siellä, niin kuin, onko se ollut nyt yhdessä työpaikassa vai onko se niin kuin ollut tuolla ennen? Yhdessä työpaikassa, okay. Ei ole ollut muualla. Et se oli ihan tästä yhdestä ihmisestä. Okei. Okay. Hänellä oli ongelma, tai on ongelma, en tiedä onko vielä. Onko se sulle ollut niin kuin pitkäaikainen työpaikka? Oh, okay. On se vieläkin. Niin, että onko se kauan ollut siellä töissä? Niin 13 vuotta. Niin joo, että se on todella, joo. Mutta sekä on niin kuin saatu päätökseen tämä homma? Se on päätökseen, juu. Puututtiinko siellä siihen nyt sitten, kun tämä puuttuminen on tämmöinen, että sitä kohtaa kyllä, on vieläkin? Yritettiin puuttua. Mä suutuin itsekin. Joo. Ja puutuin, mutta ei siitä niin kuin, kun se on myös toinen asia se, kun ihmiset ei muutu. Joo. Ja sitten siihen pitää taas sanoa sekin, että no joo, itse on ollut niin sinisilmäinen kuin meni vielä silloin, niin kuin, että ei osannut sillä pistää kampoihin reippaammin, mitä olisi pitänyt, kun on oppinut siihen, että pitää kunnioittaa ja olla asiallinen ja tolleen. Ja, mutta niin, jos mä nyt joutuisin semmoiseen tilanteeseen, niin se niin tulisi. Niin kuin, että siinä mielessä ihmiset muuttuu. Joo. Että niin, itse että on muuttunut joo, niin aika paljon. Joo. Oliko se, onko teillä iso työyhteisö? Meitä on varmaan semmoinen vähän reilu parikymmentä. Niin, että kumminkin ollut siinä on joo. Oliko tämä kiusaaja, jos sitä nyt voidaan, oliko se ylempi toimihenkilö vai olette te samalla? Ylempi toimihenkilö. Okei, niin justi joo. Mutta pysyit siellä ja... Mutta siinä oli vaan, että hän ei varmaan musta jollakin tykännyt. Joo, onko sä aina kokenut niin, että susta ei ole niinku tykätty tai sillä tavalla, että onko kokenut, että se aiheuttaa jotenkin... Koetko, että mä sä... herätän tunteita ihmisissä, sen mä tiedän. Joo. Koska, niin kuin mä sanoin tuossa joskus aikaisemmin, että... Mä oon semmoinen, mä oon hirveän rönsyilevä, joo, mä oon iloinen, joo, mä oon kova puhumaan. Joo. Niin voi olla tietysti, mä en mä kyllä niin äänekäs ole, mutta mä oon kova puhumaan ja höpöttämään ja niin semmoinen luova ja mitä kaikkia. Kun mä sanoin, että jos tietäis painaltäpin, niin esittelen itseni, että mä olen Tarja. Minä en sovi laatikkoa ja mä menen 11. Joo. Niin se on vähän semmoinen, että se jakaa niin kuin mielipiteitä, että toiset niin kuin tykkää paljon ja toiset inhoa sitten. Näin aikuisempana sen on niin kuin, nuorempana mä ajattelin aina, että mä tuun kaikkien kanssa toimeen. Joo. Ja sitten sekin, että mä oon vaan niin kuin niellyt niitä asioita. Joo. Onko syyttänyt itseäsi, niin kuin, että tää on sun vika? Oon miettinyt sitä joskus, että mistä se johtuu. Ja sitten on joskus nuorempana varmaan oli se, että no niin, että se johtuu siitä, että mä nyt oon tämmönen ja tämmönen ja tommonen ja tämmönen. Ja, että se on niin kuin, ja kyllä se on jättänyt niin kuin itsetuntoa jäljet. Joo. Mutta sitten justiin se, niin kuin, että miten mä nyt sanoisin. Ja niin kuin mä oon ärsyttänyt aina se, että ei kelpaa semmoisena kuin on. Niin kuin silleen, miten mihinkä mä nyt sitten... Onko se verrannut itseäsi toisiin ihmisiin niin kuin, vai? Nuorempana, juu. Joo. Nehän mä sopinut siihen samahan. Joo. Muotteihin sillä lailla. Oon verrannut, joo. Kuinka se nyt sitten muuten tämmöinen tietysti jättää jäljet, mutta kuinka se on vaikuttanut sun muihin niin kuin aikuisien ihmissuhteisiin ja parisuhdeelämään tai tämmöisen, niin kuinka tämmöinen, onko sä itse tulkinnut itseäsi, kuinka? Kuinka sä oot itse sitten jossain parisuhde- tai ihmissuhdetilanteessa, onko sä itse jotenkin hyökkäävä tai erimoinen tai niin kuin, onko sulla, luoko se sellaista painetta tai jotain? No siitä pitäisi kysyä joltakin semmoiselta, joka niinku on ollut siinä tilanteessa mukaan, mutta en mä kyllä, että mä yleensä aina niinku koitan ottaa ihmiset niinku semmoisena, kun ne on, että mä annan aina niinku sen mahdollisuuden. Joo. Että ensivaikutelma voi pettää, joo, mutta sitten se ihminen saattaa muuttua joksikin muuksi kuin mitä sä niinku, kun sä opit tuntemaan sen. Joo. Mutta niinku se, että mä en osaa itse vieläkään niinku semmoisia lukea niinku sitä, että kuka semmoinen ihminen on, joka alkaa niinku, joka on se semmoinen niin kuin NS,
mäntti mun mittapuussa, että se tulee vasta niin kuin, voi tulla vasta myöhemmin niin kuin julki. Joo. Ja sellainen niin kuin selvitää, että joo, että tämähän onkin niin kaksinaamainen kuin olla ja voi. Okay. Tai jotain muuta vastaavaa. Joo. Ja sitten on semmoisia ihmisiä, jotka kemiat ei vaan niinku kohtaa. No ei, niitähän on aina. Siis semmoista on nyt, niinku, sitähän me kaikki kohdataan kuitenkin. Joo. Mutta se on sitten. Ja sitten kun on vähän sellainenkin sitten, että kun mä en siedä sitä semmoista, niinku, että mä otan kantaa siihen, jos mun korviin tulee, että mun seljän takana joku on sanonut jotakin, niin mä kysyn siltä ihmiseltä suoraan. Joo. Ja sehän on myrkkyä. Niin justi. No tätä mä meinasin myös sitten vähän jatkokysymyksen, että kun sä oot jollekin sitten tutustunut vähän siihen ihan ei romanttisessa parisuhteessa, vaan yleensäkin ihmissuhteessa, että jos sä kerrot sitten, että sua on näin kiusattu, niin onko tullut semmoista, että se ihminen saattaa täysin suhtautuminen muuttua suhun, kun se... On varmaan tullut. Ja sitten taas niin kun mä arvostan itse enemmän sitä, että justiin, että se ei määrittäisi mua sen takia, että mua on kiusattu, joo. Koska niin mä inhoon sitä, että kun mua nyt on kiusattu, niin se ei ole mikään voi lässyllä, sä oot ihana ihminen, sus ei ole mitään vikaa lässytellä. Mä tykkään sitä lässyttämisestä, joo. Yhtään, että ei tarvitse, että ne on niin kuin käyty ne asiat. Niin kuin, että mä en kaipaa mitään sääliä, että jos mä sanon vaikka, että mua on kiusattu, niin mä en sano sitä sen takia, että mua pitäisi nyt silittää päähän ja mä oon joku uhri, joo. Vaan sen takia, että se on, sitä on ollut. Joo. Mutta vittu. Saatanasti. Saa senkin sanoa. Mutta se, niin kuin, ja kyllä se on vaikuttanut mun elämään ja kaikkeen, mutta niin, mä oon niitä ne asiat niin käsitellyt. Tuntuu, että mä oon nyt vihreän viime niin niskan päällä. No okei, no hyvä juttu. Hyvä, kiva kuulla. Tuossa vaiheessa sitä käytiinkin, että, mutta minkämoiset jäljet se on nyt, se jäljet vähän kiinnostaa, että kuinka se itse koet, että kuinka se on jättänyt jälkiä suhun ja onko sulla vihan tunteita, onko sulla sellaisia? Kuule, kyllä mulla on ollut vihan tunteita, että joskus kun mä lähden lenkille, niin ties kuinka monta ihmistä mä oon siihen mielessäni vienyt ojanpohjia pitkin hiuksista. Joo. Niin kuin raivopuuskia tai niin kuin hengessäni niin kuin käynyt ne asiat keskustelut läpi. Joo. Ja niin kiukuttaa niin kuin se. Että on, en mä tiedä, onko mä itselleni niin kiukasta, mä oon antanut sen tilanteen tapata. Mun vituttaa niin ehkä eniten se, että miksi aina minä? Niin, no varmasti, joo, varmasti, että jos sitä kokee, niin se varmaan sitten tulee, että miksi aina minä. Niin. Mikä sua on pitänyt, mikä sua on auttanut niin kuin jaksamaan? Sä oot kumminkin tosiaan noin ulospäin suuntautunut, sen mitä me ollaan nyt tunnettu pitkälti jo, niin mä oon silloin... Sä oot noin iloinen ulospäin suuntaan, että mikä sua auttaa jaksamahan ja on niin kuin vienyt eteenpäin kuitenkin. No varmaan se oma mielikuvitus. Ja sitten justiin, meillä oli niitä eläimiä ollut paljon aina, niiden kanssa oli touhuttua. Joo. Ja sitten musiikki. Se on semmoinen henkireikä ollut aina. Koska sun musikaalisuus niin alkoi mistä asti? varmaan ei ole väärin, jos sanoit kohdusta asti, mutta kuulemma oon laulanut ennen kuin oon puhunut. Okei. Onko kukaan sanonut, että mitä sä oot laulannut sinne? No eikä silloin sanonut puhua vielä, mutta en tiedä mikä biisi se on ollut, mutta niin kyllä Peppi Pitkä tossa oli kova sana ainakin pienenä. Ja. Okei. Ja sitten tää Alatalon antakaa mulle vesilasi vessana heini. Raha on niin paljon, ettei paskalle taivu. Aika... Että esiintyminen on ollut niin kuin verissä, että sekin voi tietysti olla, tai varmaan onkin yksi se, että kun... Mä en oo semmonen seinäruusu. Mä en jää sinne seinään. Joo. Mä oon semmonen niinku... Sanotaanko näin, kun porukkaa ärsyttää se, joskus ärsyttää se, kun Arja Korisava nauraa koko ajan. Niin joo. Niin mä jotenkin välillä mietin joskus, että mä ymmärrän sitä Arja Korisavaa niinku tosi hyvin. Joo, varmasti. Ja paras tuo kohteliaisuus, minkä mä oon koskaan saanut, kun aina verrataan noihin artisteihin, kun laulaa, on ollut Tarja Koriseva, niin okay. Se on niin kuin silleen, vaikka mikä tango ihminen onkaan. Joo. Mutta se, että mä ymmärrän sitä, joo. Että se sai sitä paskapalautetta siitä, kun se nauro koko ajan. Mutta se on sen luontoinen ihminen vain. Joo. Se on, niin kuin, se on vaan sen luontoinen ihminen, että niin. Se ei niin kuin esitä mitään tai semmoista. Että se on varmaan, että porukka luulee, että esittää tai jotakin tämmöistä. Joku siinä on, mikä triggeröi sen, että ne täytyy, niin kuin, tuo pitää laittaa niin kuin aisoihin ja sille pitää näyttää niin kuin se paikka. Joo, niin varmahan on. Että siinä on joku tämmöinen, siinä on, niin kuin,
niin kuin, että kyllä se niin kuin, myös se ulkonäkö, se on aina sillä, se on, sillä sorsitaan, sillä, että kun oli lihava silloin nuorena. Mm. Vaikka mä oon katsonut valokuvia, että en mä nyt niin pulleen ollut. No ei mukaan mielestä kyllä niin. Että nykyään mä olisin ihan normaali teini ollut. Joo. Mutta siihen aikaan se oli. Ja sitä katsottiin jo ihan niin kuin ala-astelta asti niin kuin painopuntarin mukaan mentiin. Ja mä oon aina painanut niin kuin ulkonäköön nähden 10 kiloa enemmän. Okei. Okay. Niin sitä taivasteltiin sitten ihan aina, että kun oli niin painava. Ai jaa, joo, se ei ole kyllä kivaa varmaan. Mm. Ootko itse kiusannut? Oon varmaan. Kyllä silloin pienempänä on ollut sellaisia tilanteita, en ole kyllä ylpeä. On mennyt mukaan. Ikänä en ole suoraan yksin kiusannut ketään, joo, sillä että mä alkaisin kiusaamaan. Enkä pahantahtoisesti ole ollut siinä, mutta olen ollut ihan varmasti mukana semmoisessa tilanteessa. Joo. Ja olen pyytänyt myös anteeksi. No hyvä. Onko sulta pyydetty anteeksi? Mm-mm. Ei kukaan ikin. Ei kukaan. Mm-mm. Tai siis tämä työpaikkahenkilö on pyytänyt anteeksi, mutta siellä ei ole mitään merkitystä, koska se jatkoi sitä saman tien. Niin justiin, mm, joo. Aika jännä, että ei ole kukaan ikinä tullut sitten. No se on ehkä semmoinen tilanne, että toi niin kuin mä mietin se koulumaailmaa sitten, että ei ole pyytänyt anteeksi. Joo. Nyt se on niin kuin koulumaailma ja työ erikseen, niin toi. Se on varmaan niin kuin semmoinen, että minä muistan ne asiat. Joo. Mutta kun miettii muksuja, ne on siinä hetkessä, niin ne menee helposti noihin mukaan. Ja tuommoisen, ei ne varmaan itse muista sitä. No, ei välttämättä, mutta kyllä mä uskon, että silti muistaa, mutta ei välttämättä halua muistaa. Niin, no sekin on mahdollista. Että sitä kumminkin varmasti hävetään kyllä semmoinen, joka paljon kiusaa, niin kyllä se muistaa, että on kiusannut. Mm. Mutta varmaan se halutaan sulkea pois. Ei se ole helppo, se varmaan sen kiusaajankaan ei ole helppo kohdata ehkä sitä asiaa. Sitten mua niin ärsyttää itse se, kun mulla on norsu muisti noin sillä lailla niin hyvässä, joo, ja pahassa, että niin kuin, ei välttämättä aina haluaisi muistaakaan kaikkia. No ei varmasti, joo. Mutta sanotaan näin, että en mä nyt mitään kaunaa kanna kellekään, niin kuin, eikä mulla semmoista ole. Semmoista niin kuin ole. Että se sanotaan näin, että niin anna anteeksi. Mutta älä koskaan unohda niitä nimiä. Joo. Koetko sä, että se on hyvä metodi nuo, vai olisiko joskus parempi unohtaa, antaa anteeksi ja unohtaa vai? No sekä että. Mutta kun ei pysty unohtamaan. No se ei varmasti. Niin kuin, että kun, jos mä olisin vähänkin huonomuistisempi, niin mä saattaisin unohtaakin jotakin. Joo. Mikä se sen verran syvälle meni, että se no ihan varmasti. Joo. Mutta sulla on tuo niin kuin se musiikki ja eläimet ja tuo, sulla on aika paljon ollut tuota musiikkitausta ja esiintymistä ilmeisesti. Ja onko sulla jotain muita lahjakkuuksia, kuinka sä koet musiikin no lisäksi, onko muuta tämmöistä? No mä teen käsitöitä, joo, villasukkia, joo. Sitten, muutakin, mutta sitten just piirrän, askartelen, paskartelen, joo, käsitöitä. Niin joku semmoinen käsillä tekeminen. Joo. Taiteellinen ja vilkas, se on niin kuin se. Joo. Semmoinen. Miltä tulevaisuus näyttää? Kuinka sä, niin kuin, sä jo sanoit, että sä oot niskan päällä ja kuinka sä näet oman tulevaisuuden? Näiden niin kuin yleisestikin tietysti koko tulevaisuuden ja sitten tämän kiusaamisen osalta. Niin kuin. No en mä ainakaan kovin äkkiä niin kuin nyt enää, niin kuin, jos mä menen semmoisen tilanteeseen, että joku lähtee niin kuin nokkiin, mm, niin mä en enää niele, joo, sen takia, että mun pitää olla kohtelias. Joo. Vaan sieltä saattaa tulla nyt takaisin sitten samalla mitalla. Mitä olisi pitänyt tehdä niin kuin silloin heti, mutta kun sä oot nuori, etkä sä niin kuin, se on semmoinen tilanne, mä huomannut, että se on vaikuttanut sillä lailla muuhun, että kun joku sanoo mulle rumasti, niin mä menen lukkoon. No varmasti. Mulla tulee mieleen vasta vähän ajan päästä, mitä mun olisi pitänyt sanoa siinä tilanteessa. Joo, mä tiedän tuon tunteen eri asioiden kautta, mutta siis, ja se ärsyttää jälkeen, sitten, kun sä et ole saanut sanottua. Joo, ja sitten se tilanne on mennyt ohitteen, niin sitten ei voi. Ja sitten se tekee sen, että ihmiset pitää toinen nössä. Niin, joo. Vaikka sä et ole niin kuin lainkaan sitä. Mutta sitten taas toisaalta se, että jos mä sanoisin sen, mitä mä niinku sanoisin, niin sit se olisi niinku aika pahakin tilanne voisi olla. Onko päässyt kellekään, tai ootkin varmaan huutanut, mutta ootko sanonut oikein rumasti jollekin tämmöiselle? En koskaan niin rumasti kuin olisi voinut sanoa. Okay. Mä, niinku, mä oon aina vähän semmoinen pikkusen niinku kuitenkin tahdikas. Joo, no se on ihan. Että mä en ole koskaan niinku, en nimittele enkä mitään semmoisia, niinku, enkä ole niinku sillä haukkunut pystyyn ketään. No, joo.
Ja yleensä mä, niin kuin se, mistä mä, niin kuin, se on jostakin asiasta sitten. Joo. Mutta niin kuin en ole kellekään niin kuin näistä. Niin, joo. Mitään. Enkä muutenkaan sillä lailla. Että... Tiedätkö sulla mieleen vielä, mitä sä jotain haluat sanoa? Tai onko sulla jotain niin sanottuja loppuajatuksia tai jotain, mitä haluat sanoa? Tai mitä multa jäi kysymättä? Mä en tiedä. Se on vähän tommonen toi, mä oon siitä tyytyväinen, että, tai sanotaanko näin, että mä en olisi missään nimessä halunnut olla teini tässä nykymaailmassa, kun on tämä sosiaalinen media. Se olisi ollut yhtä helvettiä. Miettii sitä näin. Mutta sitten mä haluan myös sanoa, että tämä nykynuoriso on ne on muuttunut aika paljon. Että se on julmaa, jos ne lähtee kiusaamaan, mutta taas se suvaitsevaisuuttakin on tullut huomattavasti enemmän. Onko jyrkempää nykyään? Onko hyvä ja paha jyrkempi? Koetko se niin, että se on sitten molemmat on parantunut tai pahentunut, että ollaan brutaalempia? Joo, mutta on silti... brutaalempi. Se, niin kuin, juu, se on ilkeämpää. Se on huomattavasti julmempaa. Joo. No sehän on helpompaa tuolla somessa. On. Se on mutta niin sä koet, että sitten sitä niin kuin hyväksyntääkin on kumminkin. On. Siis nämä nuoret on niin kuin paljon semmoisia niin kuin suvaitsevaisempia kuin mitä... Että nyt se ei ole, niin kuin jos sinua lähdetään kiusaamaan, niin se ei lähdetä välttämättä kiusaamaan sen takia, että se luokan isoin tai lihavin tai tämmöinen, vaan se lähtee jostakin muusta. Joo. Ehkä. Kuitenkin. Että ne, mitkä on meidän nuoruudessa ollut niitä asioita, niin ne voi tietysti olla, mutta ne ei välttämättä ole se semmoinen. Että suvaitaan huomattavasti enemmän niin kuin. Ja nämä nuoret kokeilevat, ne voi pukeutua niin kuin ne haluaa, ei tarvitse nilluja sulautua sinne joukkoon. Joo. Et se on niin kuin vähän, siis sillä lailla se on niin kuin helpompaa. Mitä sä oot mieltä? Mä oon kokenut, että tuo suvaitsevaisuus nykyään on vähän niin kuin teennäistä, ja puhun nimenomaan nuorista, että koetko, että se on oikeasti aitoa suvaitsevaisuutta, mitä sä niin kuin näet? Mä toivon, että se olisi, mitä mä oon nähnyt, mutta jos se on teennäistä, niin sit se on kyllä aika ikävä juttu. Minkä takia pitää niin olla teennäinen? Mitä sulta itseltä puuttuu, että sä et voi olla aito? No joo, lähinnä tuo sosiaalisen median painista, mä oon niin kuin, että pönkitetäänkö, puhuttiin ennemmin jo sanoa siitä oman ekon pönkityksestä, että onko se, mä mietin, että sitten kun jos ollaan suvaitsevaisia ja näin, että mä välillä koen vain, että aitous on niin vähistössä maailmassa. Se voi olla sitäkin, että ei uskalleta olla omaa mieltä. Siis sitähän on ollut aina semmoista, että on se joku päätyyppi, joka tekee sitä kiusaamista ja sitten loput tulee mukahan, kun ne ei uskalla pistää hanttiin, koska sitten nekin joutuu siihen huonomman, niin kuin samaan kastiin kuin se huonompi. Ja siellä ei kukaan halua olla. Kaikki haluaa olla siellä paremmassa porukassa, niin sitten ne lähtee siihen niin kuin mukaan, vaikka ne ei välttämättä olisikaan sitä mieltä. No joo, varmasti näinkin. Hei, kiitos. Kiitos sulle tosi paljon haastattelusta. Oh. Teillä oli jotain... Musiikkihommaa tulossa tällä illalla. No meillä on semmoinen kauheimmat joululaulut, siis ihan vaan semmoinen rento. Mä ajattelin, että mä laulan niin paljon joululaulua, kun mä osaan ja jaksan. Mutta teillä on oikein se Facebook-live tulossa? Facebook-live, joo. Ei mitään, tämä on ihan tämmöistä karanteenikaraokea, ei mitään. Ei ole mikään maksullinen tapahtuma eikä mitään semmoista, tämä on ihan omaa kivaa. Laulelleko se yksin vai onko muita tulossa esiintymään tai minkä monen kuvio teillä on siinä? No katsotaan, niin just tuo velipoika tuolta lähtee laulaan. Että. No sitä pitää katsoa, katsotaan saadaanko tähän vielä pätkät siitä sitten. Joo. Mutta kiitos sulle tosi paljon ja tässä vaiheessa ja muuta kuin vain hyvää joulun odotusta ja parempaa jatkoa elämään vielä. Joo. Kyllä se parempi se ainakin on, niin kuin, että en mä, sanotaanko näin, että kun monessa liemessä on keitetty, niin ei kauheasti mikään hetkauta enää. Joo. Okei, kiitos katsojillekin ja käydään kommenteissa avointa ja asiallista keskustelua ja seuraaville kerroille. Woke up to the sound of pouring rain. The wind would whisper and I think of you, and all the tears to cry that call my